Eli joukkorahoituksessa haetaan 198 330 000 euroa liittyy siihen, että mihin se raha investoidaan, mikä teillä on prioriteetti, että jos se asettuu sinne pienempään. Jos tulee niin kuin se minimi haettu vara, niin kyllä se silloin on, totta kai toi meidän Tisline-laite on se ensimmäinen ja se paketti sisältää kyllä niin kuin kaiken, millä päästään alkuun, pystytään tekemään, pullottaa ynnä muuta, kaikki on jo siinä. Ja sitten mitä siitä 200 000 päästään sinne 330 tonniin, sitä enemmän periaatteessa pystytään hoitamaan myös automatiikkaa siihen laitteistoon, oli se sitten kyse etiketöinnistä, pullotuksesta ynnä muusta. Ja toinen puoli on toi maisteluhuoneet, mikäli päästään sinne yläpäähän, niin silloin saadaan sinne sanotaan talvea varten parempaa kokoustekniikkaa ryhmille ynnä muille ja kaikkea tämmöistä. Että kaikki vaikuttaa siinä aika paljon siihen, millä tavalla pystytään heti lähtemään toimimaan.